Morjesta, täällä Rikuisi Kolmonen. Ja tänään mä nyt kuvaatelen jääkiekkovarusteet, eli nyt mitä mä en näytä siellä videossa on polvisuojat ja kyynärpääsuojat, koska ne on niin paljon kuluneet. Eli pitäisi ostaa vielä uudet niinkin. Ensimmäisenä aloitetaan jääkiekkokypärä, eli CCM:n FL40. Eli tässä on maski, minkä saa otettua irtikin. Tässä on leuka, suojaa, korvasuojat, kaikki mitä nyt kunnolliseen kypärään nyt saakin. Sitten mulla on kahdenlaiset jääkiekko-luistimet, eli mä näytän niinku vaan yhden niinku kerralla, mikä sitten niinku on. Eli CCM:n F92 luistimet. Eli terotettu, kiilotettu ja sitten myös säädetty vähän niin kuin tätä luistinta. Ja sitten 3 päivää sitten mä ostin Powerin Vapor, onko tää nyt X300 luistimet. Aika tukevat. Lasikuitu verkosto on tässä luistimissa. Eli paljon paremmat kuin CCM, vaikka mä tykkään itse noista CCM, koska ne on tukevat kans. Enemmän en oikein päässyt vielä tää peli mukaan, koska en tiedä sopiiko nää mun jaloille tai sitten onko nää muuten vaan sitten vähän niinku ne oudot käyttää. Sitten, antaa vähän tässä näitä uistimia vähän pois, niin saadaan näyttää vähän muutakin tässä. Tässä on mun sitten jääkiekkohousut, eli Powerin Vapor X900. Eli todella hyvät. Näitä mä käytän silloin, jos on peli tulossa, niin sitten mä käytän näitä. Mutta jos ei ole sitä pelejä, niin mä en jaksaisi käyttää. Sitten tää on hartiasuojat, eli CCM:n LT270. Täältä löytyy kaikki suojat, mitä ihmiset sitten käyttääkään. Näitäkään mä en oo käyttänyt ollenkaan, paitsi peleissä sitten on käyttänyt. Sitten tässä on CCM:n Ultimate Letski on miten se kirjoitetaan, 85. Eli tää ei kovin taikuisa mailla. Mä oon kerran täällä pelannut ja tää ei oikein toiminut. Johtuuko siitä sitten, että vähän liian pitkä mailla tai tässä on joku mättää pahasti. Kanadan tuonteja. Sidney Crosby, eli Kanadan joukkueen kapteeni. En tiedä onko tää se tekemä, mutta ainakin nimi lukee tässä sen oma mailla. Eli B19 numero. Seuraava. Mulla on niinku 3 puumailla ja 3 vähän kevyempää mailla. Tässä on jopa 4800 puumailla, eli tässä on puolet on lasikuitua ja puolet on puuta. Eli tää kestää aika paljon lämäyksiä ja rannanlaukauksia. Ja myös iskuja, koska tää ei oo mennyt rikki mullakaan. Tää on vielä valmistettu Suomessa, ettei mikään maahantuonti ollenkaan. Tässä on itse mitä mä käyttelen tosi paljon. CCM Ultimate Letski on sitten tässä niinku 50. Tääkin on Kanadan tuontia. Hyvin taipuisa. Joo, tää ei kyllä yhtään kulunut, vaikka ajatella, että on kohta 4 viikkoa käyttänyt tätä, niin ei näytä niinku olisi niinku uusi edelleenkin. Sitten
Tässä on taistomailla, vaikka se on oikeasti vasenkätinen, mutta se on vähän pakko käyttää oikein käsisiä. Eli CCM 26K, Lexi on tässä 50. On sellainen tää kohta, mikä tässä on tää varsi. Tää on sellainen, että saa kiinni ilman hanskoja, eli pysyy aika helposti niinku kiinni. Tää on sellaista niinku tarrautuvaa. Mä en tiedä mitä tässä sit onko tää niinku jotenkin teippiä tai jotakin, että pysyy ilman pelihanskoja kiinni. Eli ei lähde mailla minkään lentoon. Sitten on kaksi muuta puumailaa, eli Salmin merkkinen Classic 200. Tällä menee ollenkaan vielä pelailu, en ole ainakaan kerinnyt ollenkaan. Voi johtua siitä, että on niin ruma väri. Se on aika punainen, eli naisten väri. Tässä on sitten Touch-merkkinen puumaila 20. Tää on aika paljon kulunut. Mä oon joskus tätä käyttänyt silloin, kun mä ostin tätä aikoinaan. Tää oli mun ensimmäinen maila, joka mä annoin sitten taistolle. Sitten mulla löytyy myös noita pelipaitoja, mitä mä nyt ei jaksa näytellä. Niin ja sitten ne pelisukatkin on jossakin missä lien. Voidaan välinkin näyttää sitten. Jos mä enää muista missä ne on tuolla. Sitten mulla löytyy jääkiekkoja, löytyy Junnun kiekkoja, noita sinisiä sitten aikuisten kiekkoja. Ja tässä on mun pelisukat. No on tällaiset siniset leveämmät mallit, koska mä tykkään leveimmistä mallista enemmän kuin uhkasimmista. Eli muistuin terät, jos osuu näihin niin jalkoihin, kun laittaa nää päälle, niin näissä on se jotenkin hyvä pitää. Eli estää luistimen terätkin. Toivon mukaan estää, ettei se ole pelkkää sanomista. Sitten löytyy reenikassi, minne mahtuu yleensä kaikki melkein puolet varusteista. Ja sitten on isompi kassi, mihin me laitan sitten vähän isompia niitä varusteita. Juu. Eli tässä oli Riku 93 video. Eli kommentoikaa, tykkää, mitä mä minä sanoinkin tässä. Tykätkää videosta ja jaakkaa ja laittakaa kommentteja tosiaan, minkälaisia videoita olette seuraavan kerran nähneet. Haluatte nähdä pelivideoa vai ihan missä mä itse jäällä taistoon kasvussa. Taistoon yleensä aika paljon. En tiedä vielä, koska Taisto tekee uuden videon. Mutta menkää tsekkaamaan se. Ei tässä muuta sitten, että morjesta!